Autonominen Suomi. Suomesta tuli 1809 Venäjän suuriruhtinaskunta, jota hallitsi ruotsinkielinen virkamiehistö. Tsaari Aleksanteri II kutsui valtiopäivät koolle 1863. Alkoi uudistusten aika. Runeberg, Lönnrot ja Snellman herättivät suomalaisten kansallistunteen. Kansan kieli ja sivistys virkosivat. Kiihkovenäläisyys synnytti sortovuodet 1890-luvulla. Kieliriita sekä työväen ja torpparien huonot olot kiristivät jännitystä. Virkavallasta kansanvaltaan. Kalevala. Kansallisuusaate Euroopassa. Euroopan rajat vedettiin uudelleen 1800-luvulla kansallisuusaatteen vaikutuksesta. Kreikka ja Serbia yltyivät kapinoimaan emävaltakuntaansa vastaan ja pääsivät viimein itsenäisiksi valtioiksi. Saksa ja Italia yhdistyivät valtioiksi sotimalla. Sen sijaan muun muassa suomalaiset, puolalaiset ja irlantilaiset saivat itsenäisyyden vasta ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Ensimmäiset valokuvat. Kuvattavaksi haluava henkilö asetetaan kasvot kohti aurinkoa. Pää asetetaan eräänlaiseen niskarautaan. Istujaa vastapäätä on iso kulmikas laatikko, johon daguerreotypien käyttäjä on kätkeytynyt. Hän komentaa potilasta ottamaan iloisen ilmeen, ja tuskin tämä on saanut virnistyksen kasvoilleen, kun hämmästyttävän yhdennäköinen kuva on jo kiinnitetty hopealevylle. Tuskin olette toipuneet hämmästelemästä fysiikan ihmeitä, kun kuva on jo kehitetty ja kiinnitetty kemiallisesti. Varastossa on kaiken kokoisia ja hintaisia kehyksiä ja vajaassa 5 minuutissa asiakas saa itselleen oman kuvansa erinomaisesti toteutettuna ja sievästi kehystettynä. Suomen itsehallinto. Balkan. Venäjän murros. Venäjän teollisuus alkoi kasvaa ripeästi 1800-luvun loppupuolella. Venäjän yhteiskunta ja hallitusvalta eivät kuitenkaan uudistuneet samaan tahtiin. Vaikka tsaari toimeenpani maaorjien vapauttamisen ja parlamentin eli duuman perustamisen, maa pysyi takapajuisena. Tsaarit olivat hallinneet Venäjää vuodesta 1547. Tavallisen kansan vaikutusmahdollisuuksien puute levitti tyytymättömyyttä laajalle. Tie vallankumoukseen. Fabergén muna. Fabergé suunnitteli munat niin, että ne avattaessa paljastivat kiintoisan aarteen. Tämän timanteen ja rubiinen koristetun munan sisällä on kultainen pienoislaiva Aquamarini meressä. Laivan jokainen yksityiskohta on pikkutarkasti jäljennetty hienosti työstettyä takilaa myöten. Kukin Fabergén muna oli ainutlaatuinen taideteos. Tiede ja tekniikka. Tiede alkoi 1800-luvun mittaan hallita tekniikan kehitystä yhä selvemmin.
Lääketieteen, teollisuustuotannon, maatalouden ja tietoliikenteen suuret edistysaskeleet perustuivat tieteellisiin havaintoihin ja teorioihin. Niiden pohjalta syntyivät avainkeksinnöt, röntgenkuvaus, sähkövalo, polttomoottori ja puhelin. Monet tutkijat, esimerkkeinä vaikkapa Michael Faraday ja Marie Curie, saavuttivat keksinnöillään maailman maineen. Tieteen mullistus. Autot ja öljy. Faradayn moottori. Faraday keksi, että lanka, jossa kulkee sähkövirta, liikkuu joutuessaan magneetin lähelle. Hän yhdisti pariston toiseen napaan tukivarren ja ripusti siihen johdinlangan. Langan toinen pää ulottui elohopeamaljaan lähelle elohopeassa kelluvaa magneettia. Elohopeamalja oli kytketty pariston toiseen napaan, jolloin muodostui suljettu virtapiiri. Kun piiriin kytkettiin virta, johdinlangan ympärille muodostui magneettikenttä. Lankaa ympäröivä magneettikenttä aiheutti yhdessä magneetin synnyttämän magneettikentän kanssa voiman, joka liikutti lankaa. Faraday oli keksinyt ensimmäisen sähkömoottorin, mutta vasta 60 vuotta myöhemmin hänen keksinnöstään saatiin käytännön hyötyä. Teollistuminen. Teollistumiseksi kutsutaan syviä ja suuria muutoksia, jotka tapahtuivat Britanniassa 1700-luvulla. Uusilla keksinnöillä, kuten höyrykoneella, tuotettiin tavaroita entistä nopeammin ja halvemmalla. Teollisuutta syntyi 1800-luvulla myös muualle Eurooppaan ja Yhdysvaltoihin. Rautatiet nopeuttivat matkantekoa. Yhä useammat kävivät tehdastyössä ja asuivat kaupungeissa. Elämä tehtaassa. Britannia paisuu. Höyryvoima. Höyryvoima sai aikaan monia muutoksia Britanniassa. Hiiltä polttamalla kuumennettiin vettä. Siitä syntyi höyryä, joka valjastettiin koneiden käyttövoimaksi. Käsikäyttöiset koneet korvattiin höyrykäyttöisillä, joilla sama työ pystyttiin tekemään paljon nopeammin. Koska tavaroita voitiin näin tuottaa halvemmalla, Britanniasta tuli tekstiilien ja monien muiden tuotteiden johtava valmistaja maailmassa. Autonominen Suomi. Suomesta tuli 1800. Japani länsimaistuu. Yhdysvaltalainen kommodori Matthew Perry pakotti 1853 neljällä sotalaivallaan Japanin avaamaan ovet ulkomaalaisille 200-vuotisen eristyksen jälkeen. Japanin shokun, todellinen hallitsija, sai myönnytysten vuoksi kansan vihat niskaansa. Hänet syrjäytettiin asemastaan 1868 Meijiin vallanpalautuksessa. Sen jälkeen Japania alettiin uudistaa ripeästi. Maan mahti kasvoi länsimaisen teknologian avulla. Venäjän-Japanin sota.
Kiinan sortuminen. Kiina rappeutui 1800-luvulla. Nopea väestönkasvu aiheutti taloudellisia ongelmia, joita hovin turmeltunut hallitus ei kyennyt ratkomaan. Köyhyys vallitsi kaikkialla. Kansan nouseminen vastarintaan ilmeni muun muassa Taiping-kapinassa. Ulkomaat painostivat Kiinaa käymään kauppaa. Se lisäsi vaikeuksia, jotka johtivat lopulta boksarikapinaan. Taiping-kapina. Boksarikapina. Oopiumisodat. Keisarikunnasta tasavallaksi. Intian kapina. Intialaiset nousivat 1857 avoimeen kapinaan brittiläistä Itä-Intian komppaniaa vastaan. Intialaisia ruhtinaita liittyi kapinaan. He toivoivat saavansa takaisin entisen mahtinsa. Ankaria taisteluja käytiin varsinkin Kanpurissa ja Lucknowssa ja kapina kukistettiin. Britannian hallitus otti kauppakomppanialta Intian hallinnan omiin käsiinsä. Brittivalta. Kilpajuoksu Afrikkaan. Euroopan maat ottivat 1800-luvun lopulla Afrikan valtaansa ja jakoivat koko maan osan keskenään. Esimerkiksi Britannia sai valvontaansa Egyptin ja Nigerian. Ranska kaappasi sekä Senegalin että Malin ja Belgia otti Kongon. Muutamat Afrikan maat ryhtyivät vastarintaan, mutta joutuivat alistumaan eurooppalaisten sotilaalliselle ylivoimalle. Vuonna 1912 Afrikan jako oli selvä. Vain Etiopia ja Liberia säilyivät itsenäisinä valtioina. Euroopan valta. Afrikka 1800-luvulla. Afrikka muuttui 1800-luvun alkupuolella. Mehmed Ali kokosi Egyptissä sotajoukon ja hyökkäsi etelään Sudaniin. Länsi-Afrikkaan perustettiin Liberian valtio Yhdysvalloissa vapautetuille orjille, ja Usuman Danfodio loi mahtavan Fulanien valtakunnan. Zulumaan vallan kasvu aiheutti mullistuksia etelässä. Orjia ja norsunluuta etsivät arabialaiset kauppiaat olivat vitsauksena Afrikan keski- ja itäosissa. Usuman Danfodio. Lähetystä ja tutkimusretkiä. Ennen 1800-lukua Euroopassa tunnettiin Afrikasta tuskin muuta kuin rannikko, jolla oli käyty tuottoisaa orjakauppaa.
Ensimmäisinä eurooppalaisina Afrikan sisäosiin uskaltautuneet tutkimusretkeilijät ja lähetyssaarnaajat, tunnetuin oli David Livingstone, uskoivat eurooppalaisten tietämyksen ja kaupankäynnin hyödyttävän suuresti afrikkalaisia. Livingstonein reitti. Livingstone saapui vuonna 1841 Kapkaupunkiin aloittaakseen ensimmäisen tutkimusmatkansa Limpopojoelle. Matkallaan hän oli vähällä kuolla jouduttuaan leijonan hyökkäyksen kohteeksi. Toisella matkallaan Livingstone matkusti Luandaan asti ja kulki sitten Afrikan mantereen poikki lännestä itään. Livingstone teki kolmannen matkansa Sambesijoelle Britannian hallituksen määräyksestä. Se toivoi sieltä löytyvän suoran reitin Afrikan sisäosiin. Livingstonen retkikunta juuttui koskiin ja sen piti kääntyä takaisin. Livingstone aloitti neljännen ja viimeisen matkansa Sansibarin saarelta vuonna 1866. Yritys löytää Niilin lähteet kuitenkin epäonnistui. Vuonna 1871 amerikkalainen sanomalehti palkkasi Henry Morton Stanley-nimisen seikkailijan etsimään Livingstonea. Hän löysi Livingstonen Utsitsin kylästä. Stanleyn taivutteluista huolimatta Livingstone kieltäytyi lähtemästä Afrikasta. Livingstone kuoli Afrikassa 60-vuotiaana toukokuussa 1873. Keskelle Afrikkaa. Intiaanit. Pohjois-Amerikka oli 1800-luvun alussa suurimmaksi osaksi intiaanien asuttama. Idästä alkoi tulla siirtolaisia, jotka huijasivat tai pakottivat intiaanit muuttamaan mailtaan. Tästä oli seurauksena monta traagista välikohtausta, joista kyynelten kulkue oli vain yksi. Vuosisadan vaihteeseen mennessä intiaaniheimojen rippeet oli siirretty reservaatteihin. Toteemipaalut. Tämä toteemipaalu rakentuu kotkasta, karhusta ja ihmisestä. Toteemipaalujen hahmot olivat usein tyyliteltyjä. Esimerkiksi kotkan nokka on aina kuvattu korostetun käyränä. Levitetyt siivet on kaiverrettu ja maalattu upeasti. Karhu on kuvattu pelottavaksi olioksi, joka ärisee ja on valmis hyökkäämään. Ihmiset on perinteisesti maalattu punaisiksi. Tämä ihminen on tiukasti karhun syliotteessa. Preeriasodat. Suffragettit. Naisilla ei 1800-luvulla ollut samoja oikeuksia kuin miehillä. Heiltä puuttui erityisesti oikeus äänestää vaaleissa. Vuonna 1848 Seneca Fallsin kokouksessa eräät yhdysvaltalaiset naiset päättivät muuttaa tilanteen. Myös muiden maiden naiset ryhtyivät vaatimaan tasa-arvoa. Miehet nauroivat suffrageteille, mutta heidän ansiostaan Yhdysvaltojen naisille myönnettiin äänioikeus 1920. Naisten oikeudet. Yhdysvaltojen naisten oikeuksien liike järjesti vuonna 1917 sarjan kulkueita, joilla kiirehdittiin uudistusta. Liikkeen johtohenkilöt, esimerkiksi Lillian Russell, pitivät kiihkeitä julkisia puheita epätasa-arvosta. Poliisi vastasi pidättämällä kampanjan osanottajia.
Kongressi hyväksyi lopulta vuonna 1920 perustuslain 19 lisäyksen, jolla naisille säädettiin äänioikeus. Tässä varapresidentti Marshall allekirjoittaa naisten asemaa muuttaneen asiakirjan. Uusi nainen. Yhdysvaltojen sisällissota. Vuosina 1861-1865 Yhdysvallat oli vähällä hajota katkerassa sisällissodassa konfederaation, etelävaltioiden ja presidentti Lincolnin johtaman unionin pohjoisvaltioiden välillä. Unionin armeijan voitto lopetti etelävaltioista orjuuden ja säilytti Yhdysvallat yhtenä kansakuntana. Gettysburgin taistelu. Pickettin hyökkäys. Syyt ja seuraukset. Abraham Lincoln. Sopikaamme tässä vakain tuumin, että nämä vainajat eivät ole kuolleet turhaan, että tämä kansakunta kokee Jumalan avulla vapauden jälleen syntymisen, ja että kansan oma hallitusvalta kansan omin voimin ja kansan omaksi parhaaksi ei ikinä häviä maan päältä. Pohjoinen ja etelä. Yhdysvaltojen villi länsi. Satojen valkoisten uudisasukkaiden muuttoliike Mississippin länsipuolelle paremman elämän toivossa alkoi 1840-luvulla. Seuraavat 60 vuotta uudisasukkaat työnsivät rajaseutua aina vain lännemmäksi, jolloin Yhdysvaltojen alue koko ajan laajeni. Laajenemista kiihotti entisestään Kalifornian kultakuume. Rautatieverkon rakentaminen vei sen päätökseen. Suuntana länsi. Rautatie. Yhdysvaltoihin rakennettiin 1800-luvulla tuhansia kilometrejä rautateitä. Radan rakentajat tekivät työtä käsin hakuilla ja lapioilla. Kiskot kiinnitettiin puisiin ratapölkkyihin rautanauloilla. Raskaita metallikiskuja liikuteltiin vinttureilla. Rautatie avasi uusia territorioita ja auttoi liittämään Itä- ja Länsirannikon valtiot yhteen. 1900-luvulle tultaessa useimmilla pohjoisamerikkalaisilla oli korkeintaan 40 kilometrin matka rautatielle. Meksikon sodat. Yhdysvaltojen paisuminen johti yhteenottoihin Meksikon kanssa. Niistä leimahti sota Teksasissa 1835. Meksikolaisten sotapäällikkö Santa Anna löylytti teksasilaiset Alamossa, mutta teksasilaiset voittivat hänet San Jacintossa. Yhdysvallat kukisti Meksikon perinpohjin sodassa 1846-1848 ja sai valtavia maa-alueita Guadalupe Hidalgon rauhassa.
Santa Anna. Guadalupe Hidalgo. Meksikon vallankumous. Itsenäinen Meksiko. Intiaanit. Pohjois-Amerikka.